No niin, moro YouTube. Tää on mun eka video. Mulla piti kuvata Mobichannella, koska mulla on kone paskana tällä hetkellä. Tullut taustaäänet. Olkaa hiljaa! No niin, mun märiseys niille väsyttää, noin. Toivottavasti toi kuuli kovin isosti. Ei saatana. Niin. Mä en ollenkaan suunnitellut, ei oo mitään käsikirjoitusta eikä mitään, että mitä mä teen. Mä veikkaan, että nyt mä vaan sieltä pystyy. Mä veikkaan, että mä vaan pelaan Crofia ja jotain teen täällä. Peruspelailua, mitä mä teen aina kun pelaan Croftovia. En varpaa tuohon, mä voisin poistaa se kavereista. Jos joku haluaa, niin voi tehdä mulle bannerin. Ja sitten on profiilikuvan tähän, koska ihan persestä nuo jutut. Mä en pysty varppaan kenenkään. Mä pystyn laittamaan sen tosta pauselle. Okei, no onko he meidän paikalla? Ei vois mennä kohta yhteen maahan. Itse asiassa mä sinne nyt. Koska ei tuolla jaksa olla. Mä saan kohta miniuun. En tälle käyttäjälle, vaan toiselle. Mä voin näyttää sen kohta. Siinä on 52 levyä ja 32 päivää, niin mä saan miniuun. Täällä on mulla Nametsanger. Mä vaihan sen tyypin nimen sitten. En vielä paljon sano miksi. Mun tämänkin käyttäjän nimen vaihtanut 2 päivää sitten. Mulla ei oo tällä hetkellä VL:iä, koska mä oon myynyt mun VL:t oikeaan rahaan kaverille. Ja sitten kun mä oon vaihtanut nimeäkin, niin siinä on mennyt vähän VL:iä. Tän maan rakennuksessa meni Dormoverin 3 VL, mutta ei se oo kovin paljon silleen, ainakaan mulle. Tai no tällä hetkellä se on mulle paljon, mutta tuolla on mun Nametsanger. Pirt, mikä onkaan. Vittu, me yhteyttiin mulle kuvaa. Sori jos mä kiroilen, että voitte sanoa mulle kommenteissa, että saanko mä kiroilla vai en. Mulla ei enää juotavaa. Mä sain tänään oman puhelimen, niin mä kuvaan nytten, koska mä en voi kuvata mun vanhalla puhelimella, se oli niin paska. Mikä vitu varjoklaani? Tuuliklaani. Mitä vittua noi kattoo tuolla? Ei vittu. Ei. Te voitte laittaa mulle myös noita ehdotuksia. Vittu, tää on puhelimella niin outo kuvata videoa. Se ei oo yhtään se sama fiilis, kun kuvaa pelaa jotain Minecraftia ja kuvaa se. Te voitte käydä subaamassa mun toisen kanavan, jos haluatte. Siellä on Minecraft-videoita, mutta ei tuu enää enempää. Mutta siellä on 24 vissiin Minecraft-videoita tällä hetkellä. Kanavan nimi on S-väli
YouTube 10. Juu, tai... Tämä kreevattiin eiku hei, se oli minä. Hehe. Paljonkohan tää vaan maksais? Ei vittu, tässä on checkpointti. Mä en tiedä yhtään mitä mä teet vittu. Mä voin näyttää mun toisen käyttäjän. Palataan vähän ajan päästä. No niin, täällä me ollaan. Näin, joo. Katsokaa, 52 levy kohta 53. 650, hetkinen. 35 päivää sitten, kun mä muistin vähän väärin. Ja 6 päivän päästä mä vaihan nimen. Mä vaihan nimen sen takia, kun joku käy tällä tyypillä aina niin. Kivasti tilaakin täällä. Palataan taas kohta. No niin. Ollaan täällä taas. Mennään tuonne Ritsiihin ja lopetellaan tää video. Eli kiitos kyllä, jos jaksoit katsoa tätä vitun pelleilyä tänne asti. Seuraavassa tulee ehkä joku vähän parempi video. Mä keksin jotain ideaa. Ehkä saattaa tulla jopa tänään yöllä, kun on vähän hiljaisempaa. Niin jos mä ajattelin, että jos mä tekisin jonkun... Jos mä lähetäisin vaikka jonkun parkourin tai puhuisin jonkun kaverin kanssa kypessä. Mut se on se moro kai. Joo. Tilaa kanava.